mun ensimmäinen frontline starttaa täältä Helsingin keskustasta. Me ollaan menossa katsomaan M-barin, että millainen meno siellä on keskiviikkona. Siellähän on Spectral Wednesdays, DJ-vetoinen klubi, missä sitten musiikin lisäksi on luvassa myöskin visuaaleja heijastettuna seinälle. Soittamassa on muun muassa Tytti ja Megatron, mutta ennen kaikkea mennään katsomaan, että millaista porukkaa tuolla pyörii vanhaan tuttuun tapaan. Katsoa taas, että minkälaisesta paikasta on kyse, mitä kaikkea täällä voi tehdä ja mitä löytyy. Eli ollaan tässä ihan Lasipalatsin kupeessa keskustassa ja tää on aika monimuotoinen baari siinä mielessä, että päivisinhän täältä saa kaikkea aina kahvista aamupalaan ja lounaaseen ja pikkupurtavaa. Sitten mikä vetää tänne myöskin jonkun verran porukkaa, varsinkin silloin päivemmällä, on nämä nettipäätteet. Täällä näkee aika paljon just ulkomaalaisia nimenomaan käyttämässä tuota palvelua. Ja se, mikä mun mielestä tässä paikassa on siistiä, on se, että ne yhdistää taiteen ja baarit ja tällaisen kahvilakulttuurin. Eli täällähän on aina taidenäyttely seinillä. Mun mielestä tämä kyseinen näyttely on jo ollut täällä jonkun aikaa. Itse on sen kyllä jo vähän aikaa sitten nähnyt. Mutta nämä on tosi hienoja nämä tällaiset, mä en tiedä, onko nämä printtitekniikalla tehty nämä taulut, mutta tänäänhän tosiaan kun DJ:t on soittamassa, niin he myöskin sitten heijastaa visuaaleja seinille. Joka tapauksessa aika siisti idea. Mun mielestä tää ei ole hirveän pitkään ollut täällä. Täällä on tää M-bar Deli eli salaattibaari. Nää on hirveän suosittuja nykyään Helsingissä. Musta tuntuu, että jokaiseen kahvilaan on niin kuin viimeisen vuoden aikana tullut tällainen mahdollisuus. Mut ihan kiva, että... Mut tosiaan nimenomaan just tällainen hengauspaikka. Ehkä aloittelupaikka, mutta sitten tuossa on myöskin toi terassi. Mä en tiedä missä kunnossa se on, että me voitais käydä sitäkin tsekkaamassa, että sehän on sitten enemmän kesän juttuja, mutta se on hyvä pistää jo korvan taakse sitten, jos kesällä liikkuu täällä päin. Ja koska mä oon ihan yltiöoptimistinen henkilö, niin mä oon sitä mieltä, että helmikuusta alkaa jo kevät. Mutta tosiaan tämmönen. Nyt täällä voisi leikkiä lumisotaa tai muuta vastaavaa, mutta kesäsin tässä on ehkä mun mielestä Helsingin paras terassi. Tää on aina aika täynnä, mutta täällä on aina hyvää musiikkia, kylmää juotavaa ja sit plussaa myöskin alkukesänä, kun saattaa olla vielä vähän viileitä, niin täällähän on noin lämpölamput. Mä en tiedä kuinka ajankohtainen aihe tää on, mutta pianhan se on taas kesäkuu ja porukat on etsimässä niitä menomestoja ulkoa. No niin, Roosa ja Aleksandra, ootteks te M-barin kantiksia? Joo, ollaan. Kuinka usein te käytte täällä keskimäärin viikossa? Ehkä 5. 5 kertaa. Mikä tässä paikassa tekee sit sellaisen, joka saa teidät tavallaan aina palaamaan tänne takaisin? No täällä on tosi kivat työntekijät ja tosi rento tunnelma. Onko tää sellainen paikka, minne tulee mieluummin porukalla vai onko tää ihan ok, että jos on joskus yksinkin liikenteessä tulee tänne lukee lehtiä tai tekee jotain muuta? No tää on sillä vähän molempia, mutta isoin osa kyllä niin kuin, ainakin me tullaan kahdesta aika usein. Että... Oletteko te aikaisemmin ollut keskiviikkoisin täällä kuuntelemassa tätä kyseistä klubia Spectral Wednesdaysiin? No ehkä joka keskiviikko. Onko täällä hyvää musiikkia? On, mä tykkään. Me ollaan nyt tässä illan toisen emännän kanssa, eli Tytti Viljasen, joka on Telluksen Seireenit-nimisestä DJ-duosta. Koska sä oot itse aloittanut tän niin kuin DJ-homman? Se oli 2000-luvun alussa. Tampereella. Mutta Telluksen Seireenit on ollut kehissä tuosta viime vuoden puolelta vasta. Tämä on ihan tämmöinen uusi juttu. Ja nimenomaan elektronista musiikkia, eikö? Nimenomaan. Sen lisäksi myös tiedeuutisia ja erilaisia tämmöiseen kosmokseen ja semmoisiin asioihin liittyviä pieniä kuunnelmia ja faktoja. Teillä on ihan oma konsepti tässä nyt. Siis teillähän on bassolla oma radio-ohjelma. Kauan se on pyörinyt? No se kato syntyi silloin, kun Telluksen Seireenitkin. Ja teillä on myöskin tämä keskiviikkoklubi. Haluaisitte kertoa vähän lisää siitä? Joo, eli keskiviikkoisin soitetaan alkuillan klubiajatuksella M-barilla. Ollaan soitettu nyt jo jonkun aikaa. Ja itse M-barille tulin ensimmäisiä kertoja soittaa jo jokunen vuosi sitten. Mutta tämä niinku, tämmöinen jokakertainen keskiviikko lähti käyntiin tuossa viime kesän jälkeen. Ja täällä ollaan, meillä on aina vierailijoita, välillä on live. Ja soitetaan 7-12 ja sitten tarkoitus on, että olisi aina jotain freesia animaatiomatskua myös esittää siinä. Teettekö te nekin itse? Suurimmaksi osaksi joo. Välillä meillä on vierailijoita sen suhteen, mutta me ollaan kummatkin harrastelija-animaattoreita. Eli teillä
täällä niin, te olette tällaisia moniosaajia, tällaisia renesanssi-ihmisiä tavallaan, että teillä on... Kyllä, 100% renesanssi-ihminen. Mites muuten tää niinku skene Suomessa niinku naisdejiden osalta, että niitä ei vissiin ihan hirveästi vielä ole, vai onko me ihan väärässä? Näinä päivinä tosi paljon enemmän, ja sit se mikä on tosi hauskaa on se, että on niinku ihan erilaisista niinku musiikkigenreistä, mutta sit se rupesi kuulostaa pahalta, kun mä ajattelin sitä. Mut siis sillä lailla, että jengi soittaa omaa meininkiänsä. Mutta tota, musta tuntuu, että se muutos on ainakin mitä mä oon huomannut, niin tapahtunut johonkin muutaman vuoden sisään ihan, että se on aika uusi juttu. Että yhtäkkiä niinku mimmi-DJ:tä onkin tosi paljon ja paljon jätkien hommaahan se suurimmalta osin on. Mutta sillä lailla, kun mä aloitin, niin mä en tiennyt itteni lisäksi kuin kaksi tyyppiä tai sillä lailla, ja nyt mä tiedän jo muutama kymmenen. Niin miten saisit sitten aloittaa sen koko homman? Että No siis semmonen hirveen musapoliisin ihkeys, että mun mielestä kukaan ei soittanut sitä musaa, mistä mä tykkäsin sillä lailla oikein, niin mä halusin soittaa sitä oikein, eli siis ihan semmonen niinku... Ja oliko se alun alkaen elektronista musiikkia vai aloitit sä jostain muusta? Mä aloitin ihan muusta. Mä oon tässä tota, levyjen soitto duunini kautta löytänyt monia eri musasuuntia. Silloin kun mä aloitin, niin mä olin ihan superhulluna tuohon ysäri-kasari-jamaikalaiseen musaan. No ehkä se oli vähän elektronisvaikutteista, mutta semmoista enemmän tanssihallimeininkiä. Ja sit se oli niinku strikli sitä, mitä soitettiin ja vähän regeit siihen mukaan. Sä oot kokenut aikamoisen evoluution, kun nyt ollaan tullut tänne niinku elektroniseen musiikkiin, mikä on mun mielestä aika paljon pinnalla ollut viime aikoina. Miten sit naisena, niin onks sun niinku helppo päästä soittamaan eri keikoille vai onks siellä niinku, onks naisdeijillä sitä lasikattoa ollenkaan? Joo, tohon en osaa sanoa, en tiiä. Tota, pääsee soittaa, jos haluaa soittaa ja jos ei muuten, niin sit järjestää itse, että... Ei sitä ylipäätään... Se itse meininki, että sillä, niin. Sillä saatte sitten... Ei niinku mun mielestä missään asioissa ehkä kannata kauheasti luottaa siihen, että ne niinku tapahtuu tai että joku tulee tyyliin hakee jostain tai sellainen, että jos kiinnostaa, niin kannattaa vaan tehdä. Ja Spectral Wednesdaysin illan vieras on TV-Offin Sara, joka on tullut tänne soittamaan levyjä, mutta TV-Offhan on bändi ja on soittanut elektroa. Kauan te olette ollut yhdessä? Me ollaan oltu noin melkein 4 vuotta nyt jo yhdessä. Meitä on 2 bändissä ja Make, niin Markku Mäkelä on ollut 12, niin nyt varmaan jo ehkä 15 vuotta ollut DJ-hommissa. Et mä oon sit siltä vähän oppinut näin DJ-juttuja kanssa. Okei, ja oot sä laulajana? Mä oon laulaja, joo. Miten teille syntyy yleensä ne biisit? Onko tota, se yhteistyönä, tekeekö jompikumpi lyriikat, jompikumpi sävellykset? Mitä me yleensä tehdään, että me mennään studioon ja sitten me niinku vaan leikitään niillä instrumenteilla, synolla ja tietokoneella. Ja sit se vaan syntyy. No, se on spontaania meininkiä nimenomaan. Joo. Mites tota, kun me just juteltiin tuossa aikaisemmin Tytin kanssa, kun hän tekee kanssa radiojuttuja on, niinku, ja sitten on tätä visuaaleja, niin onko sulla kanssa jotain niinku muita projekteja tämän musiikin lisäksi? Mä teen kaikki mun keikkovaatteet itse. Tää mekko, mikä mulla on tässä, niin on, se on niinku pitkä ihanen tämmönen. Pääsit vähän esittelemään myöskin tätä sun tyyliä täällä tänään. Niin, se on oma tekemä, joo. Okei, onks teillä levymerkkiä? Meillä on meidän oma levymerkki, semmonen kuin Ilse My Pants. Ja se meidän ilta tuolla Siltaseessa, meillä on joka 3. torstai jokaisesta kuusta. Meillä on oma ilta siellä, joka menee samalla nimellä. Käyttekö te ikinä ulkomailla soittamassa? Me ollaan oltu Tokiossa ja Berliinissä ja Lontoossa ja Tukholmassa. Ja... Tällaisissa niin kuin elektrohotspoteissa aika pitkälti. Joo. Millainen se meininki siellä on verrattuna Suomeen? No Tokio on silleen, vaikea alkaa niinku vertailla, koska se on tietysti varmaan ihan hullu erilainen. Mut sit Helsingissä on kans niinku niin oma skene täällä ollut jokin aikaa. Se on aika vahva. Niin se on kans, niinku kaikissa on niiden omat hyvät puolet, niin kaikissa on aina kiva esiintyä. So I'm here with Cutter. What are you doing here this Wednesday evening? You have a laptop with you, are you working? Yes, I'm working on a laptop, on a project. It's a youth story about a couple of students in Helsinki. Okay, so it's like a novel. Yes, like a novel. Okay, are you a writer? Yeah, I'm a writer. Oh, this is like very stereotypical, a writer sitting in a coffee shop writing alone. Do you come here often to write? Yes, I come here daily, on daily basis. Okay, do you find inspiration here? Yeah, sometimes. But is this like a place where you can like stay in peace, nobody bothers you usually? Yeah, except yeah, for me bothering you right now. Yeah, it's kind of sorry if I ruined your storyline. Okay. Except that, you know, I have a lot of, you know, familiar faces in this place and we come together here, you know, talk about sometimes when I'm not working.
It's really international here, isn't it? International. You see a lot of, you know, different people from different backgrounds, you know, with different languages, you know. Yeah. So it's very interesting. That's good also for your story, isn't it? Yeah. What's your plan B if this doesn't work out? I'm sure it will, but if it doesn't, do you have a plan B? Yeah, of course I have a plan B. I had a plan B before plan A. So what was your plan B? To write another story. Oh, okay, but it's always in writing. Me ollaan tässä Lutan ja Marjan kanssa nyt, ja ootteko te fantiksia täällä? Käyttekö te usein? No, aina välillä tulee käyty. Kesällä ehkä enemmänkin tuossa terassilla. Ootteko te tullut tänään kuuntelemaan tätä Spectral Wednesdaytä vai ihan muuten vaan? Ihan muuten vaan tultiin tähän istuskeleen. Ja tuutteko te yleensä tänne porukalla vai ihan vaan silleen yksin tai kaksin? Yleensä silleen jonkun muutaman kaverin kanssa ehkä. Onks tää enemmän semmonen hengausmesta vai aloittelumesta? Onko semmonen hengailumesta vähän. Ainakin itellä tullut vaan tulla, jos menee johonkin istuskeleen. Niin löytääks teidät täältä vielä keväämällä? Kyllä, ja varsinkin kesä kun tulee, niin terassilta. Varmasti keväällä ja kesän löytää tästä terassilta. Tässä nyt M-Barin työntekijän Lassen kanssa. Kauan sä oot ollut täällä töissä? Mä oon ollut täällä duunissa kuin vuosi ja pari kuukautta siellä päällä. Millainen paikka tää on? Onko täällä jotain eroa niinku päivällä ja iltaisin käyvien asiakkaiden välillä? Tää on niinku tää päivä ja illan ero on päivä ja yö. Päivällä me myydään tosi paljon kahvia, erilaisia kahvituotteita, salaattia, erilaisia leipiä. No, illalla tää muuntautuu tällaiseksi kohtauspaikaksi kautta lounge-paikaksi. Jääks porukat hengaile tänne yleensä iltaisin vai onko tää sellainen niinku aloittelupaikka, missä vedetään parit ja jatketaan vai? No, se riippuu niin paljon porukasta. Et jos teillä on tosi hyvä porukka, te tuutte tänne isolla jengillä, niin totta kai silloin ne ihmiset jääkin tänne myös. Mut yleensä tää on semmonen just alkuilla aloittelupaikka kautta hengailumesta. Aika monelle ihmiselle tää on muodostunut ihan olohuoneeksi. Me ollaan tosi kansainvälinen paikka. Elikkä me ei käy keskimäärin päivässä varmaan 15 eri kansallisuutta tää kahvilla, teellä, punaviinilla. Mutta eikö se ole kiva? Täällä on vähän sellainen tunnelma kuin olisi Keski-Euroopassa, eikö ei, siis mä rakastan just tässä paikassa, koska niinku, ei mene varmaan 5 minuuttia kauempaa, kun mun täytyy jutella jonkun kai englanniksi tai jollain muulla kielellä. Onko täällä ulkomaalaisia työntekijöitä? On. Meillä on esimerkiksi Martin, joka on tuossa taustalla näkyy duunissa. Niin hän on Argentiinasta tullut tänne meille töihin. Vaikka hän tykkää kyllä väittää, että hän on Kuopiosta kotoisin, mutta se ei pidä paikkaa. Mites hintatason puolesta? Paljon täällä maksaa esimerkiksi noin hanajuomat? No hanapissa on 5,70. On se periaatteessa keskustahinnaksi ihan normaali. Et en mä tiedä, saako tästä lähiltä sen halvempaa tai sen kalliimpaa mistään. Ja kahvipuolellakin mennään varmaan aika perushinnoilla. Kahvipuolella me ollaan ehkä aika halpaa. Me pidetään peruskahvihintaa 2,10 €. Onko porukka löytänyt tätä teidän niin sanottua delipuolta niin kuin aamiaista tai lounasta? Joo, siis just tuossa vähän aikaa sitten ihmeteltiin, kuin hyvin jengi on löytänyt, koska eihän me olla mitenkään panostettu hirveästi mihinkään mediaa sillä oltaisiin pistetty sinne ja mainontaan. Se on ehkä enemmän sellainen oletus nykyään, että baari kautta kahvila just Helsingin keskustassa, niin sieltä pitää löytyy vähän kaikkea ja se on varmaan myös teidän vahvuus. Osaatko kertoa vielä vähän tästä taiteesta, mitä teillä on täällä seinillä? Joo, esimerkiksi meillä on kiertävä taidenäyttely täällä. Eli meillä niinku about kuukausittain kautta 2 kuukauden välein vaihtuu tänne tää taidenäyttely. Ja meidän seinät on niin sanottu, että ne muuttuu koko ajan. Se on kans tosi iso bonus tavallaan, että tää tuo muutakin kuin pelkästään niin sitä juotavaa. Sielun ravintoa tavallaan. Joo, me tarvitaan tarjota nimenomaan nuorille taitoille mahdollisuus tuoda niiden töitä esille täällä meidän paikassa. Se on aina tärkeää. Joo. Hei, kiitos tosi paljon haastattelusta. Ei mitään, kiitos sulle. Hyvää iltaa. Kiva tavata. Yes. No niin, kiitti. Kiitti. Yes. Tältä näyttää M-Barin keskiviikko. Astetta lungimpi mesta. Täällä ei tosiaan näy mitään örventäjiä tai pöydillä tanssijoita, mutta se ei ehkä olekaan se homman ydin täällä. Löytyy syötävää, kahvia, juotavaa ja myöskin DJ:tä, eli jos satut pyörimään keskustassa, niin tule itse tsekkaamaan. Mä menen ottamaan nyt kesää ja aukeavaa terassia. Moikka!